Kiitoksia. Eli mä oon tosiaan Otto Ruokolainen, tuun tuosta samasta yksiköstä, mistä Anne ja Johanna ja Jani, ja onko meitä muita täällä tänään? Ei taida olla. Tosiaan teemana on, että puhuako sähkösavukkeista haitalli sinä vai haitattomina tuotteina. Varmasti monelle on sähkösavukkeet tuttu ilmiö, mutta tässä ihan pikainen johdanto, eli näillä tuotteilla on monta eri nimeä. Käytännössä niillä kaikilla on kuitenkin sama käyttötapa, eli vedetään henkeä tätä höyryä. Se voi pitää sisällään nikotiinillisia tai nikotiinittomia tuotteita, nesteitä ja nesteiden lisäksi myös muita, tai siis näiden nikotiinin lisäksi myös muita aineita, mikä tulee myöhemmin tässä esityksessä esille. Tuotekehittely on ollut hyvin nopeata, niin kuin nähdään tässä kuvista. Alun perin näytti hyvin pitkälti savukkeelta, nykyään sitten ihan joltain muulta, vaikka tuollaiselta Applen tuotteelta, vai miltä sitä voisi sitten näyttää, tai Alin. No, tuotekehittely on ollut hyvin nopeata kuitenkin. Sitten voidaan kysyä, että miksi ylipäänsä tämä on esillä tämä keskustelu, että onko ne haitattomia vai haitallisia, johtaa tietenkin tupakoinnin haitten ehkäisystä. Eli kuten kaikki tietää, niin tupakointi on yksi tärkein ennenaikaisia kuolemia aiheuttava tekijä, joka on ehkäistävissä. Tupakointi aloitetaan nuorena ja sen lopettaminen on hyvin vaikeaa. Sitten nämä kansainväliset tupakkayritykset, tupakkateollisuus, niin kuin on tullut ilmi aikaisemminkin tänään, niin haluaa mahdollisimman paljon asiakkaita ja mahdollisimman pitkäkestoisia asiakkaita, mikä sitten johtaa tietynlaiseen markkinointiin. Ja markkinointi ehkä nykypäivänä voitaisiin ajatella keskittyvän enemmän tähän nikotiiniriippuvuuteen kuin pelkästään tupakkatuotteisiin. No nämä johtaa sitten, tai näiden mukana sähkösavukkeissa käytävän keskustelun kiistat, eli puhuako haittojen vähentämisessä, harm reduction näkökulma vai sitten tässä tupakoinnin loppumisesta kokonaan. Eli tässä nähdään kaksi eri keskusteluryhmää, joita nyt sitten avaan vähän tarkemmin. Eli ensin tämä haitattomuus. Miten perustella, että sähkösavukkeet olisivat haitattomia? No, ensinnäkin verrattuna tupakointiin sähkösavukkeiden käytössä ei havaita tällaista palamisreaktiota, mikä tuottaa siis häkää, joka on hyvin myrkyllinen hengitettäessä. Sähkösavukkeissa on kuitenkin havaittu haitallisia aineita, hyvin paljon samoja aineita, mitä savukkeissakin, kuitenkin vähäisemmässä määrin. Pitkäaikaisista terveysvaikutuksista ei ole tietoa, on niin uusi tuote, mutta lyhytaikaisen käytön negatiiviset vaikutukset näyttäisi tällä hetkellä olevan suhteellisen pieniä hengitysjärjestelmään kohdistuvia. Sitten on alustavia viitteitä siitä, että sähkösavukkeet saattaisi auttaa tupakoinnin lopettamisessa tai vähentämisessä. Näissä tutkimuksissa on voisi sanoa, että useasti aika paljon tietynlaisia rajoitteita, mitkä sitten rajoittaa tulkinnan tekoja. Nuorten suojelu tässä on tietenkin hyvin tärkeä tupakoinnin ehkäisyssä, mutta myös aikuisilla käyttö painottuu tupakoiviin. Kun taas sitten katsotaan päivittäin sähkösavukkeita käyttäviä nuoria, niin käyttö on nuorten terveystapatutkimuksen tämän vuoden tietojen mukaan hyvin vähäisessä. Eli nämä puhuu sen näkökulman puolesta, että sähkösavukkeita voitaisiin katsoa jollain tavalla haitattomina tuotteina. Eli vielä nopeana yhteenvetona tässä. Haitat on pienempiä kuin savukkeessa. Niissä voi olla mahdollisesti apua lopettamisessa. Käyttö vähässä nuorilla. Päivittäinen käyttö.
aikuisilla myöskin käyttö painottuu tupakoiviin, mikä sitten voidaan ajatella, että ehkä tupakoinnin aiheuttamat haitat vähenee, jos ihmiset käyttäisivät sen sijaan sähkösavukkeita. Sitten voidaan lopuksi kysyä, että eikö mikä tahansa ole parempi kuin tupakointi, koska tiedetään tosiaan niin hyvin kuin Heikki Hilman esityksessä kävi ilmi, että tämä sekä tupakkateollisuuden että myös tupakoinnin terveysvaikutukset on erittäin hyvin tutkittuja. Tämä viittaus on tuolta Lancet-lehdestä syksyltä tältä vuodelta, missä sitten käytiin kiivasta keskustelua siitä, että miten että minkälaisia terveyshaittoja ja vaikutuksia sähkösavukkeilla on. Eikä John Britton on sanonut, että onko sillä väliä, kuinka paljon vähemmän haitallisia sähkösavukkeita ovat verrattuna savukkeisiin. Tärkeintä, että ne on joka tapauksessa huomattavasti haitattomampia. No sitten siirrytään toiselle puolelle keskustelua, eli miten nähdä sähkösavukkeet haitallisina. No edellisestä kohdasta voidaan ottaa samat pointit, eli haitallisia aineita on tosiaan havaittu sähkösavukkeissa. Myöskin erilaisia myrkytystapauksia ympäri maailmaa on raportoitu, jotka on johtunut pääosin väärinkäytöstä, mikä sinällään myös osoittaa, että tuote ei ole millään tavalla haitaton. Myöskin nämä haittavaikutukset keuhkoihin, vaikka ne on ollut tutkimusten mukaan suhteellisen pieniä, niitä on joka tapauksessa havaittu. Sitten tietenkin merkittävä asia tämä sähkösavukkeen käytölle altistuminen, eli NS-passiivinen käyttö. Niin kuin sanoin, niin ei ole valmis reaktiota sähkösavukkeen käytössä, kuten tupakan poltossa. Siltä ollaan havaittu samoja haitta-aineita kuin savukkeissa. Ja osittain sisäilmalle annettujen tai puhtaalle sisäilmalle annettujen raja-arvot on sitten tietyissä tutkimuksissa myöskin ylittyneet, eli se viittaisi siihen, että myös muilla kuin itse sähkösavukkeen käyttäjillä voisi olla sitten negatiivisia vaikutuksia. No sitten tämä lopettamiseen liittyvä seikka. Osissa tutkimuksissa tosiaan ollaan havaittu, että sähkösavukkeen käyttäjät pystyisivät vähentämään tai jopa lopettamaan tupakoinnin. Yleisin tulos on kuitenkin se, että tämä savukkeiden ja sähkösavukkeiden yhteiskäyttö jatkuu. Vähintäänkin se, että sähkösavukkeen käyttö jatkuu, eli nikotiiniriippuvuus pysyy yllä, ellei sitten jopa kasva. Tänään on tullut aikaisemminkin tämä markkinointiasia esiin. Yhdysvalloissa 2013 versus 2014 sähkösavukkeiden markkinointi, nämä isot tupakkayhtiöt panosti 53% enemmän, muistaakseni ollen noin 28 miljoonaa dollaria. Samaan aikaan nuorten sähkösavukkeiden kokeilu on kolminkertaistunut. Eli voidaan kysyä, että johtaako tämä markkinoinnin ja kokeilun yhteys sitten ehkä savukkeiden renormalisointiin, millä tarkoitetaan sitä, että tupakointia tai sähkösavukkeiden käyttö, eli tupakoinnin imitointia jossain määrin näkyy enemmän ja enemmän yhteiskunnassa, niin tällaiselle kulttuuriselle muutokselle, miten nyt ollaan saatu aikaan, tupakoimattomuus nähdään positiivisena seikkana. Tuleeko tälle sitten takapakkia tässä? Äsken katsottiin sähkösavukkeiden päivittäistä käyttöä nuorilla. Nyt sitten sähkösavukkeiden kokeilua samalla aineistolla, nuorten terveystapatutkimus, havaitaan, että kokeilu on yleistynyt hyvin paljon tässä kahden viime vuoden aikana. Kokeileita noin kolmasosasta siihen melkein puoleen. Eli hyvin yleistä sähkösavukkeiden kokeilu. Sitten jos suhteutetaan se, että miten samalla aikavälillä tupakkaa kokeileiden nuorten osuudelle on käynyt,
siinä havaitaan 4% lasku. Eli tästä voidaan päätellä, että koska sähkösavukkeiden kokeilussa havaittu kasvu on enemmän kuin tupakkatuotteiden kokeilussa havaittu lasku, niin sähkösavukkeet ovat jossain määrin tulleet tupakan rinnalle, eikä niinkään korvanneet tupakkaa. Eli samat henkilöt, jotka käyttäisivät tupakkatuotteita, eivät käytä sähkösavuketta. Totta kai on paljon peittoa tässä samassa ryhmässä, mutta ne eivät ole aivan erillisiä ryhmiä. No sitten perusteluita tälle haitallisuuspuheelle, eli niin kuin kaikki täällä tiedetään, niin nuorten suojelu on ja ennaltaehkäisy, haittojen ennaltaehkäisy on paljon helpompaa kuin sitten korjaustyö myöhemmin. Eli helpompi ehkäistä kuin korjata. Sähkösavukkeiden kokeilu on hyvin yleistä, eikä se selity sillä, että nuoret olisivat siirtyneet tupakasta sähkösavukkeisiin. Viitteitä tästä porttiteoriasta, mitä on kyllä kritisoitu aika paljon, itse porttiteoriaa, varsinkin tässä tupakan osalta, mutta siitä on viitteitä, että nuoret aloittaisivat sähkösavukkeilla, siirtyisivät ns. Kovempiin aineisiin, eli tässä tilanteessa savukkeisiin. Parin tutkimuksen verran ainakin nyt on tullut. Haitallisia aineita on havaittu, varsinkin jos vertailukohdaksi odotetaan puhdas sisäilma tai tupakoimattomat, niin voidaan kysyä, että mitä nämä terveysvaikutukset on oikeastaan. Vastausta ei tähän tiedetä, koska tuotteet on sen verran uusia, ettei ole tällaista epidemiologista tietoa vielä saatavilla. Ja sitten tämä riippuvuuden ylläpito, eli vaikka osa tutkimuksista osoittaisi, että sähkösavukkeilla voidaan vähentää tupakointia tai lopettaa jopa, niin kuitenkin valtaosa tutkimuksista osoittaa, että se yhteiskäyttö on kuitenkin se yleisin lopputulos näissä. Ja kuten aikaisemminkin mainitsin, niin vähintäänkin myöskin tämä nikotiiniriippuvuus. Nikotiinihan on itsessäänkin haitallinen aine, eli nikotiiniriippuvuuttakin pitäisi yhtä lailla ehkäistä ja siihen pitäisi kiinnittää huomiota kuin itse tupakointiin. No sitten yhteenvetona. Miten puhua sähkösavukkeista haitallisina vai haitattomina tuotteina? Voidaan sanoa, että se riippuu oikeastaan täysin näkökulmasta, mikä aiheeseen otetaan. Eli siinä se tärkein kysymys on, että mihin verrataan tietoa minkä näkökulman haluaa ottaa aiheeseen. Eli verrataanko tupakointiin, tupakoimattomuuteen, puhtaiseen sisäilmaan vai niin poispäin. Sitten vielä vikat slaidit, eli voidaan katsoa, että missä tässä keskustelussa sitten mun tulkinnan mukaan ollaan yhtä mieltä. Yhtä mieltä ollaan siitä, että ne ovat haitattomampia kuin savukkeet, mutta eivät haitattomia. Tupakoijien terveyden kannalta sähkösavukkeet ovat parempi vaihtoehto kuin savukkeet. On vaikeampi esittää mitä tuotetta, mikä olisi haitallisempi kuin savukkeet oikeastaan. No nuorten suojelua, siitä ollaan samaa mieltä, että nuoret pitäisi suojella, mutta keinoista ollaan eri mieltä, eli nähdäänkö sähkösavukkeet osana tätä tupakoinnin haittojen ehkäisyä vai pitäisikö nuoria suojella myös nikotiinilta ja sähkösavukkeilta. Se on ehkä yksi tärkeimmistä kysymyksistä, mitä sähkösavukkeiden osalta käydään tällä hetkellä ja on käytykin tähän mennessä. No mun tulkinnan mukaan myös sitten tämä tutkimustiedon riittävyys sähkösavukkeiden terveysvaikutuksista ja lopettamisen tehosta ovat sellaisia asioita, mistä ei olla samaa mieltä. Eli voidaanko
voidaanko suosituksia tehdä nykyisten terveystutkimusten perusteella ja voitaisiinko sähkösavukkeita suositella tupakoinnin lopettamisessa. Cochrane-katsaus esittää tästä lopettamisesta, Cochrane-katsaus julkaisi 2014 syksyllä muistaakseni, että osa tutkimuksista, tai sanotaan, anteeksi, että se pari tällaista niin kuin hyvin toteutettua tutkimusta antaisi viitteitä siitä, että niillä saattaa olla vaikutus lopettamiseen ja apu siinä, mutta vielä tarvitaan hyvin paljon lisää tukea tälle. Eli siinä se mun tulkinnan mukaan ei ole muuttunut tässä vuodessa se suositus uusien tutkimusten myötäkään. Tässä oli mun esitys vielä lopuksi kevennys, eli minkälaisia tuotteita on aikaisemmin jouluna katsottu hyväksi lahjaksi ja minkälaisia sitten nykyään, että toi on tietenkin vähän pari kuukautta vanha tämä uudempi isänpäivän jo, mutta hyvin paljon markkinoinnissa on samanlaisia viitteitä tupakoinnissa sähkösavukkeiden osalta. Kiitos. Kiitos Otto. Kuten todettu, niin todella ajankohtaista. Kommentteja, kysymyksiä. Täällä on tuttuja käsiä. Otetaan Heikki siitä lähimpään. Joo, voisit mennä vielä pari slaidia taaksepäin siitä. Eli missä on se yhteenveto, tämä. Niin kiitos hyvästä esityksestä, informatiivisesta esityksestä. Minusta olisi tärkeää niin kuin miettiä, että mikä on niin kuin yksilötaso ja mikä on sit väestötaso. Tuosta haitattomampia kuin savukkeet, niin siitä ei olla yksimielisiä väestötasolla. Ja se on tavallaan kuitenkin sen niin kuin sääntelyn kannalta se tosi iso juttu. Ja siihen vaikuttaa myös ne, hyvin paljon ne kysymykset, jotka on tuossa niin kuin oikealla puolella. Ja myös se, mitä ette ehkä hirveän paljon käsitellyt, eli se, että kuinka paljon on niitä nuoria sitten, jotka ryhtyy käyttämään sähkösavukkeita, jotka eivät koskaan olisi käyttäneet savukkeita, siis tupakkaa. Ja tavallaan tämä on ehkä se iso kysymys sitten, tai kuinka moni tupakoitsija olisi lopettanut täydellisesti, mutta onkin sitten siirtynyt käyttämään sähkösavukkeita. Nimenomaan tässä on just nämä hyviä kysymyksiä, mitkä ei tietenkään näin lyhyen aikaa mahtunut, että 10% 2013 nuorten terveystapatutkimuksen mukaan sellaisista nuorista on käyttänyt sähkösavuketta, jotka ei käyttänyt ollenkaan tupakkaa. Ja tämä on tietenkin tarkoituksella vähän rakennettu tällaisesti polemiseksi tämä esitys, että hyviä pointteja sinulla kyllä. Joo. Marianne Korpi edelleen. Mä olisin vaan kysynyt sitä, että onko mitään viitteitä nyt siitä, että tai tuotteita tullut markkinoille kannabiksen suhteen. Mä näen porttiteorian kohdalla myöskin sen, että siirrytään sitten tällaiseen NS-nestemäiseen tuotteeseen kannabiksen osalta, että onko siitä mitään havaintoja missään päin? Kuulemma on ja kansainvälisestikin jotain julkaistu kyllä siitä, että näissähän tuotteissa voi käyttää oikeastaan mitä tahansa, mikä on nestemäistä, että kyllä sinne on kannabistuotteet myös tullut mukaan. Joo, ilmeisesti muuttaa myöskin kannabiksen käyttämisen huomaamattomammaksi. Kun vajaan 50% pojista kokeilee sähkösavukkeita, niin tiedetäänkö, miten suuri osa heistä käyttää siinä nikotiinikapseleita? Nuorten terveystapatutkimuksissa on, ei ole 2015 kysytty muistaakseni sitä, mutta 2013 ylipäänsä nuorissa oli se muistaakseni lähelle 50%. Joo, porttitori koskee tosiaan heitä, jotka ei kokeile savukkeita tai jotka aloittaa nikotiiniriippuvuuden tällä sähkösavukkeella tai nikotiinituotteen kokeilun sähkösavukkeella sitten siirtyy savukkeeseen.
Hyvä, kiitos. Jätetään keskustelu täältä erää tähän. Ja